Cruisin reitti starttaa. Tämmönen pieni koukkaus, että saadaan letka kerättyä tässä kylällä kaasaan ja ajetaan täältä tuonne Kirkkotielle tästä. Kirkkotieltä poistutaan tuonne Risteen suuntaan. Rajantieltä poistutaan tuonne Tenkaan päin. Tengan risteykseen, niin lähdetään tuonne Saarioon ja Wärtsilään. Kylämaisema. Knoppitietoa. Tämä oli yläasteen biologian kirjan kannessa tämä kuva. Nyt sitten lähestytään Risteestä käännyttää tuonne Wärtsilään päin ja tässähän ylitetään nyt se Jänisjoki eli Rapid River Texasissa. Noustaan Wärtsilässä Patsolanmäelle. Laskeuduttaan pois Patsolanmäeltä Säpärin laaksoon.
Säperi Valleyhyn. Lähestytään, tuossa on semmonen pieni väliseisakki, välirasti, semmonen tehtäväkin vapaaehtoisille, ja ollaan edelleen Tohmajärven kunnassa Wärtsilän pitäjässä, ja nyt ylitetään toistamiseen tämä Rapid Riveri tässä. Täällä olikin silloin vuosia sitten tuli se ilmastonmuutos cruisingi tänne syksyllä lokakuuta, niin oli iltahappeningit täällä, ja tässä nyt on semmonen pieni pysähdys sitten, ja siitä enemmän sitten huomenna kun tullaan tänne. No niin, ja sitten lähdetään välirastilta kohti Niiralaa, eli Niiralan rajaylityspaikkaa. Ei ylitetä rajaa, vaan lähdetään sieltä kohti Tohmajärveä, ja matkan varrella on todennäköisesti nyt nähtävää semmoista, mikä hyvinkään moni ei ole livenä vielä nähnyt, ja sen tiedän satavarmaksi, että porukassa on mukana semmosiakin henkilöitä, jotka on ollut tekemässä sitä näkyvyyttä. Eli huomenna paljastuu sitten semmonen asia monille, mikä ei ollut vielä vuosi sitten normaali arkea, vaan nyt se on. Ja nyt Wärtsilästä lähdettiin takaisin Tohmajärvelle päin. Tämäkin raitti on ollut useamman vuoden jo hiljainen verrattuna niihin aikoihin, kun raja oli auki, mutta aika entinen ei koskaan enää palaa, niin meillä on nyt tilaa täällä ajella. Nyt tullaan paikallisten tuntemaan niin sanotut Kaurilan kurvit, eli Kaurila Kurves. Saavumme uuden Wärtsilän risteyksen, eli Ny Wärtsilä. Siinä on vanha koulu. Ei ole vuosikymmeniä enää ollut kouluna, mutta hiljentynyt nämäkin kylät. No niin, nyt on Wärtsilän lenkki ajettu ja tullaan melkein lähtöpisteeseen. Käännytään taas toistamiseen tuonne Tenkaan päin. Ei ollut muuten minun tekemiä nuo paskarengit, jota tämmönen välipointti. Tuolla on se 7 mäki meillä, mikä kans olisi hieno, mutta nyt mennään takaisin tänne Tenkaan päin ja kohti Purnis-areenaa. Ja nyt tullaan toistamiseen tähän Tengan liikenneympyrään, mutta nyt lähdetään tuonne vasemmalle kohti Aseman kylää ensin. Tää on jo sitten semmoista aluetta, että jos tuntuu Purnista ennen pitää renkaat sohan lämpimäksi, niin siellä ei haitto, jos vähän jäpi niin mareta tänne. Siinä on entinen legendaarinen Aseman baari. Tietäjät tietää. Tästä käännytään sitten sinne Purnis-areenalle. Tähän risteykseen tulee pikkuinen opastekyltti. Sinne saattaa tulla katsojiakin, niin osaantuu kaikki letkasta oikealle paikalle, jos sattuu tulemaan rakoja. Vaikka pyritään sitten pitämään letka silleen, että eessä olevat näkee, keskellä näkee eessä menevät ja takana tulevat.
tämä sitten kun kaikki cruising-letka on tullut, niin tästä kohi suljetaan tie, eli silloin ollaan täysin suljetulla alueella ja tuonne cruising-letka tuonne saa parkkeerata kaikki autot tuohon laanille ja tässä on sitten katselualueen raja ja aluetta on pyöritellä ihan hyvästi. Se on sitten ihan omalla vastuulla, että tupsaattako tuommoiseen turvekaasaan tai tuonne luiskaan. Ei tää nyt ihan puolta hehtaaria on, mutta aika lähellä tätä joku 30x50 metriä varmaan tää alue, niin sopii laittamaan kumit tulleen. Ja osallistujat, niin tuo liittymä piettää, mistä tullaan sisälle ja poistuttaan tuonne sitten ottamaan. Ja tässä liittymässäkin on katsojia tässä tiellä, niin että ei tälle liittymälle tulla ollenkaan. Ja täältä lähettää sitten sinne käytännössä lähtöpaikalle ja se parkkipaikka, mikä oli video tuonne laitoin jo tulemaan, niin kootusti sitten ja siellä palkintojen jako. Että tervetuloa huomenna, kaikki innokkaat mukavaa.